Tiedätkö tunteen? Kuuntelet suomea, mutta moni asia kuulostaa vaikealta, nopealta tai tylsältä. Tässä oppitunnissa kerron sinulle 6 lyhyttä tarinaa arjestani Suomessa. Ne ovat helppoja tarinoita tilanteista, joita jokainen voi kokea. Tarinoita ruokakaupassa, kahvilassa, matkalla, kotona tai jutellessa muiden kanssa. Näissä tarinoissa kuulet monia tärkeitä verbejä, joita tarvitset joka päivä. Ehkä tunnistat itsesi niistä, ehkä tunnet samoin kuin minä noissa hetkissä. Kaikki on kirjoitettu selkeästi, jotta pysyt mukana. Laita tekstitykset päälle, jos haluat ymmärtää vielä paremmin. Kuuntele, opi uusia sanoja ja tunne, miten suomesi paranee askel askeleelta. Lopuksi minua kiinnostaa mielipiteesi. Mihin tarinaan samaistut eniten? Minkä tilanteen olet kokenut itse? Kirjoita oma pieni tarinasi kommentteihin. Tarina 1. Ensimmäinen tilaus kahvilassa. Muistan vielä tarkasti ensimmäisen käyntini pienessä kahvilassa täällä Suomessa. Oli kylmä aamu ja halusin vain juoda lämmintä kahvia. Seisoin oven edessä ja mietin pitkään. Halusin tilata suomeksi, mutta tunsin oloni hermostuneeksi. Sydämeni löi nopeasti ja käteni olivat kylmät. Pelkäsin sanovani jotain väärin. Halusin silti olla rohkea, joten menin sisään. Kahvila oli kodikas. Ihmiset istuivat pienissä pöydissä, puhuivat hiljaa ja joivat kahvia. Asetuin tiskille ja odotin. Sitten oli minun vuoroni. Tarjoilija hymyili ja sanoi, mitä saisi olla? Etsin päässäni oikeita sanoja. Halusin sanoa, haluaisin kahvin maidolla, mutta sanoin, minä olla kahvimaito. Kuulin virheeni heti, punastuin ja halusin kadota, mutta tarjoilija pysyi ystävällisenä. Hän sanoi rauhallisesti kahvimaidolla, oikein hyvä. Haluatko ison vai pienen? Hengitin syvään ja sanoin, pieni, kiitos. Vähitellen tunsin oloni paremmaksi. Maksoin, otin kahvini ja istuin ikkunan viereen. Kahvi maistui hyvältä. Tunsin ylpeyttä, koska olin puhunut. Tein virheitä, mutta tilasin silti. Kukaan ei nauranut. Kukaan ei ollut kärsimätön. Huomasin osaavani enemmän kuin luulin. Silloin ymmärsin jotain tärkeää. Kieltä ei opi vain kirjoista. Kieltä oppii, kun puhuu, kun on rohkea, kun kokeilee asioita. Siitä päivästä lähtien käyn usein kahviloissa ja tilaan suomeksi. Tänään tunnen oloni paljon varmemmaksi. Ja joka kerta kun tilaan kahvin, muistan miten kaikki alkoi. Tarina 2. Yllättävä puhelu. Olin kotona ja vietin rauhallista iltaa. Join teetä ja kuuntelin musiikkia. Yhtäkkiä puhelimeni soi. Katsoin näyttöä ja näin tuntemattoman numeron. Sydämeni kiihtyi heti. En pidä puheluista suomeksi, koska en aina ymmärrä kaikkea. Ajattelin hetken, etten vastaa, mutta halusin olla rohkea ja vastasin. Ääni sanoi, hyvää iltaa, puhunko rouva Virtasen kanssa? En ymmärtänyt heti, mutta kuuntelin tarkasti. Sanoin hitaasti, en ole rouva Virtanen. Henkilö pyysi anteeksi, mutta jatkoi puhumista. Ymmärsin vain yksittäisiä sanoja. Toimitus, paketti, osoite. Tunsin oloni uupuneeksi ja halusin lopettaa, mutta hengitin syvään ja sanoin, anteeksi, opiskelen suomea, voitteko puhua hitaasti? Ääni rauhoittui ja puhui hitaammin. Nyt ymmärsin enemmän. Se oli väärä puhelu. Henkilö etsi toista samaa sukunimeä, mutta eri osoitetta. Sanoin, ei se mitään, tämä on väärä numero. Henkilö kiitti ystävällisesti ja toivotti hyvää iltaa. Hymyilin. Laitoin luurin alas ja tunsin oloni yhtäkkiä vahvaksi. Olin puhunut puhelimessa. Olin puhunut suomea. Olin selvinnyt keskustelusta, vaikka olin hermostunut. Olin ylpeä itsestäni. Huomasin, että ymmärrän enemmän, kun pysyn rauhallisena. Huomasin, että voin kysyä tarkennusta.
ja huomasin, ettei puhelun tarvitse olla täydellinen. Siitä päivästä lähtien pelkään puheluita vähemmän, joskus ymmärrän paljon, joskus vähän, mutta pysyn rauhassa, kysyn ja puhun eteenpäin. Ja joka kerta tunnen itseni hieman varmemmaksi. Tarina 3. Ruokakaupassa. Menin iltapäivällä ruokakauppaan. Halusin ostaa vain muutaman asian. Leipää, maitoa, hedelmiä ja jotain illalliselle. Kauppa oli täynnä, moni ihminen oli sisällä ja tunsin hieman stressiä. Otin korin ja etsin ensin omenoita. En löytänyt niitä ja kysyin naiselta, anteeksi, missä munat ovat? Nainen katsoi minua oudosti ja sanoi, munat ovat aivan takana. Kiitin, jatkoin matkaa ja huomasin yhtäkkiä käyttäneeni väärää sanaa. Halusin sanoa omenat, en munat. Kasvoni lämpenivät ja nauroin itselleni. Sitten menin juustotiskille. Näin juuston, mutta en tiennyt sen nimeä. Näytin siihen ja sanoin myyjälle, haluaisin tuon kakun. Hän hymyili ja sanoi, se on juusto, ei kakku. Punastuin ja sanoin, voi anteeksi, tarkoitan juustoa. Nauroimme molemmat ja hän antoi minulle pienen palan maistettavaksi. Se tuntui hyvältä. Kassalla tuli seuraava väärinkäsitys. Halusin olla kohtelias ja sanoa, että nainen ennen minua saa ottaa aikaa, mutta sanoin, voitte ottaa rauhassa, olen hidas. Nainen nauroi ystävällisesti ja sanoi, Suomessa on hyvä. Se teki minut ylpeäksi. Kun lähdin kaupasta, ajattelin kaikkea. Olin sekoittanut sanoja. Olin sanonut nollat asiat. Olin tehnyt virheitä, mutta kukaan ei ollut epäystävällinen. Ihmiset olivat ystävällisiä, kärsivällisiä ja jopa hauskoja. Huomasin, että virheet ovat normaaleja. Huomasin, että voi oppia myös nauraen. Siitä lähtien pelkään kaupassa vähemmän. Jos en tiedä sanaa, kysyn. Jos sanon jotain väärää, nauran. Jokaisen käynnin myötä tunnen oloni varmemmaksi. Virheet näyttävät, että opin. Virheet näyttävät, että kasvan. Ja ehkä sinäkin olet kokenut jotain tällaista. Tarina 4. Uusi ystävä. Oli tavallinen päivä. Olin puistossa, koska halusin raitista ilmaa. Aurinko paistoi ja istuin penkille. Vieressäni istui mies, jolla oli kirja. En aikonut sanoa mitään, mutta puhelimeni putosi yhtäkkiä. Hän nosti sen, antoi minulle ja sanoi suomeksi, tässä, ole hyvä. Hymyilin ja sanoin kiitos. Sitten hän kysyi, olenko Suomesta. Sanoin opiskelevani suomea. Hän hymyili ja sanoi, että suomeni kuulostaa hyvältä. Se yllätti minut. Aloimme puhua. Alussa olin hermostunut, etsin sanoja, pidin taukoja, puhuin hitaasti. Mutta hän odotti, kuunteli ja auttoi pienillä sanoilla. Puhuimme säästä, puistosta ja harrastuksista. Sanoin, että kävelen mielelläni. Hän sanoi pitävänsä pyöräilystä. Sanoin, että juon mielelläni kahvia. Hän sanoi, että lähellä on kahvila. Huomasin, että keskustelu helpottui. Pääni rauhoittui. Ääneni kirkastui. Tunsin oloni varmaksi. Sitten hän kysyi, haluanko joskus juoda jotakin yhdessä. Olin yllättynyt. Olin ylpeä. Olin onnellinen. Sanoin kyllä. Vaihdoimme puhelinnumerot. En voinut uskoa sitä. En ollut vain puhunut suomea. Olin tutustunut ihmiseen. Kun kävelin kotiin, ajattelin asiaa. Pieni keskustelu oli muuttanut päiväni. Alussa pelkäsin, mutta lopussa iloitsin. Ymmärsin. Small talk ei ole pelkkää kieltä. Small talk on yhteys. Ja joskus ystävyys alkaa yksinkertaisella sanalla hei. Olen oppinut, että minun pitää vain puhua, ja ehkä sinäkin olet kokenut jotain vastaavaa. Mikä hetki näytti sinulle, että Suomi voi yhdistää ihmisiä? Tarina 1. Pieni onnistumiseni.
Oli aivan tavallinen päivä. Olin liikkeellä ja kuulin 2 ihmisen puhuvan. Yhtäkkiä huomasin ymmärtäväni, mitä he sanovat. En tarvinnut käännöstä. Sanat vain saapuivat päähäni. Se tuntui oudolta, mutta myös hyvältä. Olin yllättynyt ja pysähdyin. Sitten joku kysyi minulta tietä, ennen olisin pelännyt. Tällä kertaa sanoin vain, mitä tiesin. Henkilö ymmärsi minua ja sanoi kiitos. Tässä hetkessä tunsin itseni rohkeaksi, tunsin tekeväni oikeasti edistystä. Myöhemmin bussissa kuulin kuulutuksen, ennen se oli vain melua. Tällä kertaa ymmärsin jokaisen sanan. Minun piti hymyillä, ajattelin kuinka vaikeaa kaikki oli alussa. Kuinka hitaasti puhuin, kuinka usein epäröin. Nyt huomaan, että jokin on muuttunut. Ei yhtäkkiä, vaan askel askeleelta. En puhunut täydellisesti, en tiennyt jokaista sanaa, mutta ymmärsin ja pystyin vastaamaan. Se oli pieni onnistumiseni. Hetki, joka näytti, että oppiminen toimii, että harjoittelu merkitsee, että voin jatkaa eteenpäin. Tämä hetki motivoi minua olemaan luovuttamatta. Jos pieni onnistuminen on mahdollinen, tulee vielä monta suurta. Tarina 6. Ensimmäinen vitsini. Tauolla istun muiden kanssa luokassa. Kaikki puhuvat ja nauravat ja kuuntelen. Ymmärrän jonkin verran, mutta en kaikkea. Tunnen oloni hieman epävarmaksi ja hiljaiseksi. Sitten joku kertoo pienen tarinan. Muut nauravat. Haluan sanoa jotain. Haluan kuulua joukkoon. Päätän vain kokeilla. Kerron aivan pienen vitsin. Lauseeni on lyhyt ja yksinkertainen. Puhun hitaasti, mutta selkeästi. Hetken on hiljaista ja pelkään. Sitten muut alkavat nauraa. Eivät minulle, vaan kanssani. Tunnen lämpöä kehossani. Tunnen oloni yhtäkkiä kevyeksi, nauran myös. Nautin hetkestä. Se tuntuu hyvältä, koska minut ymmärretään. Huomaan, että kieli ei ole vain sanoja ja kielioppia. Kieli yhdistää, huumori yhdistää. Näen muiden reaktion ja sydämeni rauhoittuu. Tunnen kuuluvani ryhmään. Kerron vielä yhden pienen lauseen. Taaskin kaikki nauravat. Minusta tulee rohkeampi. Huomaan, että voin puhua, vaikka kaikki ei ole täydellistä. Tauon lopussa palaan hyvällä mielellä takaisin luokkaan. Tiedän nyt, että pieni vitsi voi olla iso askel. Tiedän, että voin kuulua joukkoon. Tiedän, että haluan oppia lisää.